Moikka moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä haluan puhua vähän siitä, kun mä kasvatan tavallaan kaksikielistä lasta. Kasvatan omaa lastani siihen, että hän osaisi kaksi kieltä. Hieman taustaa, jos ette ole seurannut mun kanavaa. Mä itse opiskelen ranskan kieltä. Mä opiskelen ranskaa noin 5 vuotta. Ja mun lapsi syntyi 3 vuotta sitten ja mä aloin puhua hänen ranskaa. Ja siitä lähtien mä oon sitten seurannut hänen kielen kehitystä. Ja samalla myös yliopistolla, niin mä opiskelen ranskaa yliopistossa. Niin mä tein kandidaatin tutkielman lapsen ensi- ja vieraan kielen niin kun kehittymisestä ja oppimisen ja omaksumisen teorioista. Ja minkä takia mä tein semmoisen tutkielman, niin mä halusin lisää tietoa lapsen ensi- ja vieraan kielen kehittymisestä. Ja samalla tämä minun oma tapa kasvattaa lastani, että ranskan kieli on siellä meidän perheessä mukana, niin olen tehnyt erilaisia huomioita, mitkä on niin kuin tosi mukavaa. Esimerkiksi se, että ihan tässä lähiaikana niin mä oon huomannut, että mun tyttö on alkanut toistamaan tosi paljon niitä sanoja, mitä mä sanon ranskaksi. Esimerkiksi tässä yksi ilta mä sanoin hänelle, että mene syömään keksi keittiön. Mutta mä sanoin sitten ranskaksi, että allez aux toilettes. Niin sitten sillä oli se keksi kädessä. Ja me oltiin puhuttu siitä. Mä olin sanonut sille, että tu peux manger se le biscuit. Ja sitten kun mä sanoin hänelle sen, että tu vas dans la cuisine et tu peux manger le biscuit dans la cuisine. Mutta mä sanoin, että toilet. Niin hän sitten sanoi siinä samassa lauseessa, että niin kuin suomeksi sanoi, että iskä sanoi, että niin kuin mene niin kuin toilet ja niin kuin syömään biskui. Niin kuin. Ja se oli jotenkin niin hauska. Niin kuin hauska, hän sanoi niin kuin se niin kuin siinä, niin kuin biskui ja toilet niin kuin siinä. Ja sitten eilenkö se oli, kun mä sanoin, että tu te prosleda, sit mä sanoin sille, että tu vas chercher la prosada, niin sit hän sanoi mulle, että sille, että ei se halua niinku sille pros a dan. Sit et wow, että nyt se niinku sanoi sen niinku hammasharjan. Ja ruokajutuissa esimerkiksi mehut, maito ynnä muut, niin hän sitten sanoo niitä ranskan kielellä, mikä on tosi mielenkiintoista. Ja mä uskon sen, että ne sanat, jotka hän kuulee ranskaksi tavallaan eka kerran, eli joku asia esitetään ranskan kielellä eka kerran, ja sitten se toistuu monta kertaa, niin se tavallaan niin kun jää ja on se ensimmäinen asia on se, niin kuin, että se tulee siellä ranskan kielellä se tietty sana. Et mä uskon, että suomalaisessa ympäristössä, kun Suomessa asutaan, niin se suomen kieli tulee sieltä automaattisesti. Ja ne ranskankieliset sanat, niin ne, jotka hän on oppinut ja omaksunut tavallaan niin kuin siten, että mä oon käyttänyt vaan tiettyä sanaa tietylle asialle, niin se tekee sinne vahvan niin kuin yhteyden, että joitakin juttuja mä oon huomannut, että se mun lapsi, niin se sanoo, niin kun hän on minun kanssa, niin hän sanoo tiettyjä niin kuin esineitä ja asioita niin kuin ranskan kielellä.
Ja sitten kun hän on niin kuin siskojen kanssa, niin hän sanoo ne asiat suomeksi. Ja se on mun mielestä tosi, tosi mielenkiintoista kyllä huomata. Ja sitten on tiettyjä juttuja, mitä hän sanoo tosi paljon vaan niin kuin ranskan kielellä. Esimerkiksi niin kuin omena, sitten yksi TV-ohjelma, se Kaapo, Kaiju, se sanoo sitä Kaijuksi. Esimerkiksi sitten on semmoinen ohjelma, kun missä on karhu, niin se saattaa sanoa uurs sitä karhusta. Ja yksi päivä se sanoi tässä näin, niin kun hän lähti tuota menemään tuota sängystä pois, niin mä yleensä aina sanon, niin kun, että dushamo, että rauhallisesti, niin tuota, hän sanoi sen sanan, dushamo, siinä yhteydessä, kun hän meni sinne alas. Niin kun, että tuota, nämä on mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten joku kerta lähettiin kotoa pois, niin tuota, hän huutaa siskoille, että niin kuin, au revoir, bonne journée. Ja sekin oli niin tosi jotenkin hauska, että tuota, huomasi, että ei hän aikaisemmin ole sanonut tolle. Mutta se liittyy tietenkin siihen, koska minäkin sanoin sen, niin kuin siinä sanoin niin kuin ranskan kielellä, au revoir, bonne journée, niin hän sitten myös sanoi sen. Ja se tuli tavallaan niin kuin ihan luonnollisesti. Ja se oli tosi mielenkiintoinen asia huomata. Onhan tässä sellaisia ajatuksia aina, että on sellainen epävarmuus itsellä, kun itsekin on kielen opiskelija. Mutta epävarmuus on ehkä siinä, että niin kuin, saako lapsi tarpeeksi sitä ranskan kielen inputtia. Eli sitä, tuleeko sitä kieltä tarpeeksi. Mutta sitten mä toisaalta mietin, että jos ajatellaan kielisuihku, kielikylpyasiaa ja tämmöistä, niin se varmaan pienikin määrä vierasta kieltä, niin se on varmasti hyväksi. Ja tässä minun tapauksessa, kun mä suurimmaksi osaksi yritän sanoa ranskaksi hänelle asioita, niin ja sitten myös oma kielitaito voi luoda hieman sitä epävarmuutta siinä niiden asioiden esittämisessä. Mutta sitten mä oon yrittänyt ajatella, että niin kun, on parempi, että sitä kieltä on kuitenkin ympäristössä. Jos sitä kieltä ei ole ympäristössä, niin sitten kaikki häviää. Mutta kun sitä kieltä on jossain muodossa ympäristössä ja se kieli liittyy tietyllä tavalla tiettyihin toimintoihin, niin silloin se on elävää se kieli. Ja se ranskan kieli vaan tavallaan menee sinne kuulijan päähän. Ja sitä kautta jossain vaiheessa se tulee myös ulos sieltä. Että on mielenkiintoinen asia. Ja tosiaan kun mä kandidaatin tutkielman tein tästä samaisesta aiheesta, niin se, että tutkii tuommoista asiaa lapsen kielen kehitystä, niin huomaa, että se on ihan niin kuin, on enemmän normaalia se, että ympäristössä on monta kieltä kuin että vain yksi kieli. Että sekin on semmoinen asia, että jotenkin itse yksikielisenä niin kuin voi ajatella sitä, että monet kielet on niin kuin epänormaalia jollain tavalla. Mutta sitten itsekin tajuaa sen, että onhan itsekin jo monikielinen tavallaan, kun puhuu monia kieliä. Ja ympäristöt on monikielisiä meillä. Mutta ehkä se on täällä Suomessa tavallaan sellainen ajatus siitä, että yksikielisyys, vaikka mekin ollaan kaksikielinen maa, niin kun minusta kaikkien meidän pitäisi, jos me pystytään, niin jollain tavalla jakamaan sitä vierasta kieltä siellä, toista kieltä siellä kotona, missä tahansa. Se ei haittaa tee. Okei, tämmönen video. Kiitos katsomisesta. Ja pistä kanava tilaukseen ja tykkää ja kommentoi. Ja jos sulla on jotain
kaksikielisyydestä jotain aiheita tai juttuja, niin aina olisi mukava tietää. Ja jos siellä on joku perhe, katsoja, joka on kaksikielisestä perheestä tai kasvattaa lasta eri kielellä kuin äidinkielellä, niin se olisi mielenkiintoista tietää lisää. Okei, moi moi!